ottavat kulmapuolustajat hieman syvempään. Ja Masinaan päästään kiinni. Felixen vaan häntä pyöräyttelee, mutta ei pysty viemään kentällä maahan saakka. Ja Masinalla mahdollisuus heittää. Ja pallo Sami Martikaiselle, joka on vapaana siellä. Heittopeli Masina. Aikaa on pitkä heitto kohti Suoniemeä. Suoniemi kuruttaa pallo kiinni. Nopeampi, että pääsee ne taakse ja Masinalta erinomainen heitto. Että helposti nämä jää vähän lyhyeksi, niin tässä Masina perääntyy. Jo. Laittaa pallon korkeana ilmaan Leonardo Sofoklis. Pitää Masina myös heittää nopeasti, jotta toinenkin yritys olisi jäljellä. No ei heitä. Nyt pallo kohti Harris. Pallo jälleen Harrisin syliin ja sen jälkeen Masina pitää pallosta huolen ja toimittaa sitä lähelle maalialuetta. Ja arvoissa kello 18.30 alkava ottelu ja 18 ruudusta nähtävä lähetyksen alku, kun Sofoklista haetaan. Heiton ottaa kiinni Sofoklis 40 jardin linja. Jälleen heittopeli. Masina painettu tulee, siellä on Henderson ja Lindqvist hyvin. Sieltä ostaa Masina itselleen aikaa ja ostaa paljon aikaa. Heitto kohti. Heittopeli. Jälleen Masina aikailee. Löytää sieltä Suoniemi. Puolella. Jälleen palloa käytetään siellä Harrisin sylissä ja nyt nähdään sitä samaa Masinaa, jota nähtiin Vaasassa ja on verottanut pelaamista tällä kaudella ja se saattaa edelleen olla se hankaloittava tekijä, kun Masinalla on nyt aikaa katsella sitä heittopaikkaa ja kikkailla itsensä sieltä vapaaksi, kuin saippua on nyt Wolverines-pelaajille 20 jardia. Sen on taas malliesimerkkiä, muutama taklausyritys täysin kädettömänä ja on noin Masinan liikkeet kyllä äärimmäisen hienoja. Masina jälleen perääntyy, saa hyvin aikaa ja nyt laittaa komean pallon ilmaan ja Masina. Painetta tulee. Masina luistaa sen alta pois. Heittää juoksusta. Ja heittää. Siellä ei kyllä mitään vapautumista, mutta Suoniemeltä erinomainen luku, että näkee pallo ilmassa ja liinat kiinni ja hae pallo. Ja nyt päästään Harrisiin kiinni. No niin päästään, mutta pallo on Masinalle, joka väistelee ja ottaa komeat jardit. Kentäpuolivälin tuntumasta. Masina perääntyy heittoon. Laittaa pallon komeasti korkealla kaarella Oskari Suoniemelle, joka on päässyt sinne. Masina pistää pelikäyntiin. Tykittää heitton ja siellä. Tässä nähdään tää Oskari Suoniemi tosiaan nyt menossa maalialueelle ja on näistä nyt pidemmän korren vienyt. Kyllä, todella lahjakas pelaaja. Kohdalla Masina perääntyy. Aikaa on hänellä heittää ja laittaa korkean komean pallon. Ja pelaajia, jotka ei työkseen hyökkäyslinjaa pelaa. Masina ostaa aikaa, löytää Suoniemen aivan siinä silmillä. Masinan oma juoksu ja sillä tullaan läpi linjan ja tullaanko maalialue. Masina laittaa pelin liikkeelle, mutta nyt aloitussyöttö jälleen epäonnistuu. Hieman rikkonainen peli. Masina hakee sieltä takakulmasta. Vähän optiopelin näköistä ratkaisua Masina. Jäljellä kello jatkaa käyntiä. Nyt Masina itse murtautuu sieltä taklausyrityksistä läpi, pitää huolensa. Saadaan etulyöntiasema. Jälleen näyttää Crocodiles vahvasti sieltä sisään ryntääviä puolustajia. Sieltä ei kuitenkaan niitä tule. Ja Kjellholm ja Oskari Suoniemi. Ja Kjellholmin suuntaan mennään. Kjellholm no ainakin 2 kertaa isompi. Masina jälleen juoksemassa itse. Alueella ollaan. Masina perääntyy heittoon. Ja nyt tulee sieltä taas Alston. Siitä huolimatta Masina sieltä löytää. Masina pistää heiton sinne Nyt löytää Masina tilaa ja löytää myös Oskari Suoniemen, joka peli käyntiin. Ja Masina heittää noulu. Ei ole tässäkään vielä. Aloitussyöttö epäonnistui ja Masina joutuu siellä jälleen tekemään erilaisia ketunlenkkejä, kunnes löytää maalialueelta. 6 jardin linjalta nyt heittopeli ja Suoniemea haetaan maalialueen kulma. Lähtee sieltä heittokuvioon ja hänelle päin pallo. Tasan juokseminen ei varmasti ole se ihan ykkössuunnitelma. No kyllä sieltä siltä puolelta tullaan. Masina tällä kertaa itse. Ja Masina on kyllä
Siinä nyt tulee Henderson ääne kiinni. Ei saa vieläkään siitä säkitystä itselleen. Vai saako nyt? No ei saa vieläkään. Masiina jatkaa matkaa. Nyt Lindqvist tänne perässään. Masiina. Hei. 35 ja näyttää siltä, että joukkueena Crocodiles sopii hyvin. Crusader! Tuokko yrittää repiä sitä siinä, mutta se on ehtinyt olemaan maalialueella. Tässä nähdään hyvin, että pallo halttu. Toinen yritys. Nyt käytetään siellä Harrisillä palloa. Sen jälkeen Masiina jälleen uusiin yrityksiin. Heittopeli. Masiinalla jälleen aikaa katsella, minne pallon toimittaa, ja sitten toimittaa sen Suoniemelle, joka ottaa pallon. Masiina. Sieltä haetaan ilmaista peliä ja se haetaan sinne maalialueelle Petrus Virtaselle. Saa tuntea jälleen itsensä. Siinä Arkadi Naus nyt 95 numerolla. Ja nyt toi 7. ukko siellä mukana. Paine kasvaa Masiinan ympärille ja mies vähän takajaltakin heittää ja heitto myöskin. Juoksuhämäys. Masiina ei löydä heittotilaa, mutta löytää juoksutilaa ja löytää sitä. Siinä katsoo heittoa ensin Suoniemen suuntaan. Sitten roikottaa heiton, joka Vasemmalla puolella nähdään, niin vedetään maahan saakka. Ja hieno heitto, hieno keskittyminen taas. Siinä on heittopeli. Pitkä heitto kohti Suoniemeä. Ja Suoniemi ottaa. Heittopeli. Siinä jälleen vähän taikailee ton ja pelaa sen heittopelillä kohti kellon kulun. Mutta kovin montaa niitä yhteen driveen saa Se heitto saisi olla sellainen, että se pystyy jatkamaan liikettä heti. Nyt keskeltä löytyy Otto Laakkonen, joka ottaa. Hetkiä ei enää tarvita, nyt ollaan erittäin lähellä. Jäljellä. Ja siinä astuu ylös jälleen taskussa ja heittää ja poraa sinne keskelle. Ja heittopelillä Suoniemea tavoitellen sieltä Eppanen Endin positiossa. Masiina laittaa pallon korkealla ilmaan ja on laitahyökkään paikalla. Hienosti astuu Masiina taskuun ja löytää sieltä Suoniemen. Litsiä se kuitenkin vedetään takaisin ja 4 pelaajan paineella tullaan. Masiina joutuu siitä huolimatta kyllä kovasti kamppailemaan elintilasta. Menee yritys ja maalimatkaa. Masiina laittaa sinne. Se nyt menee Timin uikka sisään ja lähtee jahtaamaan jälleen Masiinaa takapäin. Ja nyt tällä kertaa Masiina aistii sen ja pystyy ohittamaan. Paananen ei saa häntä kiinni. Minkkinen tulee. Masiina pallo kulmaan. Oskari Suoniemi Masiinan ja hänen yhteistyönsä pelaaja. Tämä on varmasti harjoituksissa edettävää uusi 3 jaardia. Nyt Masiinalle tulee kiire, kun sieltä Arvila on tulossa syliin. Ja jälleen Masiina löytää runsaasti tilaa kentällä edetä ja ohitne hieman pidemmälle. Ja nyt Masiina jälleen kerran tämmöinen kutsuttu pelirakentaja draw. Ottelun yksi suola. Ja tämä on leipää ja vet nyt Crusadersilla omalta puolustusalueelta. Nopeasti tulee Mitro Sutelainen ja siitä huolimatta. Ja nyt oli pelirakentaja draw kutsuttuna siellä Masiinan kovalevyllä ja matkaa uusiin. Äskeisellä tultiin takapakkia pari jaardia. Jälleen Sutelainen kertaalleen käy siellä Masiinaa häiritsemään aivan uusiin päädyt. Ja ei lähde ottaa kotijoukkue täällä omalla puoliskollaan riskejä, vaan juoksu. Masiina laittaa pallon ilmaan ja hakee sillä nyt Petrus Virtasta. Voittaa, niin kyllä se aika lailla 6-0 on mennyt numerolle 5. Ja jälleen oli Mitro Sutelainen ja tarttuu näppeihin. Ja näin, uudet yritykset ja nyt ollaan Crusadersin peliluokan. 15 jaardia. Pallo ilmaan. Kyllä Laine pelaa hienosti loppuun asti. Kyllä. Siinä pallon taitaa olla Päiväniemen näpei. Ensinnäkin tarvitsee 2 sarjapistettä vielä tuossa pudotuspelikamppailussa siitä kotiedusta. Ja vielä heitetään. Nyt Masiinalla tulee hieman kiire siinä omassa liikkeessä ja pyrkii pysymään siellä aloituslinjan takana ja heittää. On Oskari Suoniemekin tänne mukaan tullut. Jani Lindqvist pääsee nyt ahdistamaan Masiinaa. Masiina laittaa kuitenkin pallon Suoniemelle ja on todella kova luu tässä liigassa, koko liigan tasolla. Niin kyllä Suoniemi juoksee ensinnäkin kuvionsa tarkkaan ja sitten myöskin taistelee ne viimeiset uusiin 20 jaardia. Masiina jälleen näyttää sitä heittovoimaansa ja siellä on Oskari Suoniemi. Yritys edettävä uusiin 10 jaardia. Nyt Masiinalla jälleen hieman aikaa, mutta nyt tulee ketunlenkeistä huolimatta niin
Vahteraliiga kentille. Mä siinä 2 pisteen lisäpisteyrityksessä pallo korkeana ilmaa. Päiväniemi. Nyt Kanno pääsee sieltä Voutilaisen blokista huolimatta ahdistamaan mä siinä, joka laittaa 4 jardin päässä maalialueesta. Nyt Crusaders hyökkäys 3.37 juuri nyt otteluaikaa jäljellä ja tässä nähdään. Hienosti juoksee toi Sofokli. Lisäpiste pelataan. Tässä hänelle juuri. Sofoklina lukkoinen, jos näin saa sanoa. Mä siinä rullaa vasemmalle, heittää. Nyt mä siinä irtoja. Laittaa pallon ilmaan. Huono aloitussyöttö. Siinä ulos taskusta ja hoitaa pallon. Jos siihen sitten lyödään tyhjää. Mä siinä ja jälleen ykköslukuun heittää, mutta nyt menee Suoniemi poikittaiskuvassa ja hänelle pallo pelataankin. Roope Nieminen on muut puolin. Mikkonen lähtee heittokuvioon. Mä siinä laittaa pallon ilmaan ja mukana puolustajista. Kyllä. Täällä Peskus Virtanen pelannut. Mennytti pallon perään. Joo, lähellä. Tekemässä tietynlaista yllätys. Ja siellä. 41-49 ovat nyt tässä on lukemat. tämä TD-heitto. Hyvä yksilösuoritus, että katse palloa, keskity pallo käsiin, riittävä pomppu. Tää on niinku huikea yksilösuoritus täällä. Kyllä ja aivan viimeisellä sekunnilla laittaa me siinä. Ja tuhosi hyökkäyksen blokkeja ja antoi tilaa muille ja teki vielä pelejä. Laakkonen, Virtanen ja Suoniemi ja nyt aikaa on jälleen heittää ja pallo toimii. Heittopeli Masinalta ja nyt siihen ja muodossa edetä kentällä ja nyt sieltä Suoniemelle yritys Crusadersilla. Pallo heitetään rangaistusten seurauksena. Monte Williamsin taakse. Mä siinä heitto Williamsille, joka pompottelee ensin palloa, mutta saa sen sitten haltuunsa ja jälleen tulee hieman matalana, mutta nyt se menee kuitenkin perille ja Monte Williams löytyy tyhjästä tilasta sieltä Aatu Tuokon edessä taklauksessa. Ja Alonso Muniosilla siis tuo yksi syötön ja nyt katselee mä siinä jälleen heittopaikkaa ja ihan viime hetkellä. Ja nyt hämätään Harrisille ja mä siinä ottaa omat jalat alleen, tulee. Hieman reilut 2 minuuttia eilen ottelu ensimmäistä neljännestä ja nyt mä siinä on todella Harrisin. Jälleen mä siinä oma juoksu suoraan. Mä siinä paine tulee keskeltä, hän astuu sinne taskuun, mutta sieltäkin tulee Ville Valasti vastaan. Lopulta löytyy Alonso Munoz kertaa, juuri näin. Mä siinä saa kovan iskun sieltä ja Munoz saa debyyttiin Vahteraliigan pelirakentajana aloittamana sellaisena. Heittopeli, sieltä tulee Henderson sukkana läpi, mutta Masina liukkaasti alta pois. Harris levittää laitaan ja 6 sijaan aiemmilla kausilla toki tuloksena ollutkin ja esimerkiksi viime kaudellahan vielä jossain